Pysäytä juna. Esteettinen kauneudenhoito on ollut uutisoinnissa viime aikoina hyvin paljon. Mä oon puhunut ennenkin tästä. Kuka saa tehdä, mitä saa tehdä ja missä on esimerkiksi turvallista käydä hoidattamassa omaa kauneuttansa. Nyt mennään tutustumaan VM-estetiikkaan. Löytyy Tapiolan Ainoan kupeesta. Heillä on siellä ihan uudet tilat, joten katsotaan vähän mitä Ville myös suosittelisi ikääntyvälle Lauralle. Se oli nopea. Mä oon puhunut paljon siitä, että kun sä alat miettimään erilaisia kauneushoitoja, niin ota selvää, mihin sä meet. Jos susta tuntuu siltä, että sua haittaa vaikka sun otsarypyt, tai että sua haittaa, että sun ylähuuli on pienempi kuin alahuuli, niin sun ei tarvitse kysyä lupaa keneltäkään, että teet sä sen. Ainoa mitä sun täytyy tehdä on ottaa selvää, että mihin sä meet. Eli ammattilaiselle, ihmiselle, joka tietää anatomiasta, vaikka esimerkiksi kasvojen lihasten toiminnasta, ja hänellä on kokemusta, koulutusta, hygienia kunnossa, liiketila, missä hän tekee, kun sä astut sinne, niin se on esimerkiksi siisti. Tuotteet, mitä hän käyttää, on avaamattomia sinetit. Eli tämmöisiä ihan pikkujuttuja, mistä kannattaa ottaa selvää, mitkä tällä hetkellä esimerkiksi mediassa puhututtaa. Älä mieti muiden mielipiteitä, vaan tee mitä sinä haluat. Korjaa, jos sua joku häiritsee, hoidata. Mä itse esimerkiksi kärsin äärimmäisestä päänsärystä, koska mulla on niin vahvat purentalihakset. Mä odotan vaan ilolla ja onnella sitä, kun ne katoaa, koska Ville muun muassa laittoi minulle botoksia, että minun purentalihakset sieltä vähän vapautuisi. Tiimoilta ja varaa itsellesi ilmainen konsultaatio. Et tuu katumaan. Ville on muun muassa itse pitkän linjan, niin pitkän linjan ammattilainen, että et kuule arvakkaa. Sellainen kokemus, sellainen koulutus, semmoinen ammattitaito. Hän on, oliko se suu- ja leukakirurgi. Vitsi, mulla on huono muisti. Mutta hän on kirurgi. Eli hän tietää mitä tekee. Eli älä mieti enää. Ja tälleen viikko myöhemmin ainoastaan mulle tosiaan hoidettiin bruxismi. En osaa ikinä sanoa, mutta purentalihakset on mulla yli liian vahvat. Niin katsokaa, siis ihan oikeasti viikko vasta siitä. Mulla on niin vahvat purentalihakset, että mulla aina siis levenee täältä ihan leukaperät semmosiksi, niin kun mä koko ajan pidän ne semmosessa tietynlaisessa jännityksessä. Viikko myöhemmin ei särje päätä, ei särje niskat, haposet kasvot on takaisin. Minun omat kasvoni on takaisin. Se on ihan järjetöntä, kun ne on niin vahvat, että mulla tulee tänne, kun mä olisin joku poskilihaspodari. Eli jos kärsit purentalihasvaivoista, varappa Villelle aika nyt. Kipin kapi. Moi!